Mikko osaa soittaa. Soita Mikolle. Tässä on Mikko. Mikko on mukava mies. Lisäksi Mikko on aivan loistava muusikko varusteltuna täydellisellä musiikkimuistilla ja sävelkorvalla. Mikko osaa soittaa ja ammattilaisena hallitsee musiikin teorian sekä käytännön. Eka aste, G-molli, neljäs aste, B-duuri, kuudes aste ja A-duuri. Mikko siis tekee sinulle nuotit kuin nuotit, opettaa sinua lukemaan niitä ja soittamaan pianoa. Mikko osaa soittaa. Soita Mikolle. Mikko. Joo, ilman muuta.